Joskus on tarve laittaa keittiö kokonaan uusiksi. Silloin on syytä miettiä, kuinka paljon haluaa käyttää aikaa ja rahaa ja kuinka paljon haluaa itse osallistua keittiön remonttiin ja asennukseen. Keittiötoimittaja kannattaa valita huolella sen mukaan, haluaako ostaa vain kalusteet vai kaipaako kokonaispalvelua suunnittelusta asennukseen. Millaisesta keittiöstä sinä haaveilet? Tietoa ja ideoita löydät muun muassa sisustuslehdistä, internetistä, messuilta, keittiöesitteistä ja tietysti keittiöliikkeistä. Jotta keittiöstä tulisi kaunis ja toimiva, suunnitteluvaiheeseen kannattaa paneutua kunnolla. Ammattitaitoinen keittiösuunnittelija ottaa huomioon asiakkaan toiveet ja jalostaa ne toimivaksi kokonaisuudeksi. Tässä vaiheessa keskustellaan myös budjetista. Tarvekartoituksen pohjalta keittiö suunnitellaan suunnitteluohjelmalla. Suunnitelmia voi olla vaihtoehtoisia ja niistä sopivinta voidaan vielä muokata asiakkaan toiveiden mukaan. Useimmat keittiön uusijat haluavat toteuttaa keittiöremonttinsa avaimet käteen periaatteella. Niin toteutettiin myös esimerkkikeittiömme. Paulan keittiö oli pimeä, sokkeloinen ja turhan ahdas. Keittiön toiminnallisuus oli huono. Pöytätasoja ja laskutilaa oli aivan liian vähän. Kalusteet ja niiden mekanismit olivat vanhentuneet, eikä astioille ja ruoka-aineille ollut riittävästi säilytystilaa. Kodinkoneisiin haluttiin tehokkuutta ja uutta tekniikkaa. Allas oli liian pieni suurien astioiden pesuun. Myöskään keittiön valaistus ei ollut riittävä ja työvalot kaipasivat uusimista. Paula kirjasi tarpeitaan ylös, keräsi kuvia mieleisistään ratkaisuista sisustuslehdistä, luki esitteitä ja otti kuvia omasta keittiöstään. Sitten hän sopi tapaamisen keittiömyymälään. Keittiömyymälässä on esillä erityylisiä ja henkisiä keittiökokonaisuuksia. Tyylisuuntia ovat muun muassa country, jossa käytetään runsaita yksityiskohtia ja koristelistoituksia, hienostunut kartanotyyli, merellinen saaristolaistyyli, minimalistinen italialaistyyli, trendikäs tyyli sekä moderni ja pelkistetty tyyli, joka suosii selkeitä linjoja. Mallikeittiöissä kodinkoneet, kalusteiden mekanismit, altaat, lisävarusteet ja valaistus ovat asennettuina paikalleen, mikä helpottaa tuotteisiin tutustumista, vertailua ja valintaa. Ovimalleja, tasoja ja vetimiä löytyy varmasti jokaiseen makuun. Suunnittelija Merita Widmer piirsi Paulalle 3 erilaista vaihtoehtoa. Tässä on nyt, tämä oli tämä yksi ajatus, se ensimmäinen ajatus. Eli tässä oli vain jääkaappi ja uuni oli apteekkikomero oli tällä. Kolmiulotteisista 3D-kuvista on helppo nähdä lopputulos ennen kuin lopullista valintaa keittiöstä on tehty. Keittiön kuvaa voidaan pyöritellä ja katsella eri suunnista tietokoneen ruudulla. Paula päätyi ratkaisuun, jossa keittiön ja olohuoneen välinen seinä purettiin ja ruokapöytä sijoitettiin olohuoneen puolelle. Näin hän sai runsaasti kaipaamaansa tilaa, avaruutta ja valoa sekä lisää säilytystilaa. Paulan keittiössä valaistus ratkaistiin jännittävällä tavalla. Loisteputket piilotettiin seinäkaappien ja seinän väliin, kaapistojen ylä- ja alareunaan sekä sivuille. 70 mm tila loisteputkille saatiin rakentamalla erilliset koolaukset. Epäsuora valaistus toimii sekä tunnelma- että työvalaistuksena. Yleisvalaistusta lisättiin myös katon kotelointeihin asennetuilla halogeeneilla. Paula valitsi modernin, selkeälinjaisen ja yleisilmeltään vaalean skandinaavisen keittiön. Kalusteiden oveksi valittiin alakarten vedikkeetön puolihimmeä valkoinen delikaatto-ovi. Tasoiksi ja taustan materiaaliksi valikoitui valkaistu tammilaminaatti, joka on samansävyinen uusitun lattian kanssa. Työtason korkeus on 90 senttimetriä
ja välitilan korkeus on 50 senttimetriä. Muutos vanhaan oli todella uskomaton. Koko alakerta sai lisää valoa ja tilan tuntua. Paulan mielestä uudessa keittiössä on parasta se, että koko perhe voi nyt viettää aikaa yhdessä, eikä ruoanlaittovuorossa olevan tarvitse sulkeutua yksikseen keittiöön. Kun Paula laittaa ruokaa, lapset voivat kertoa kuulumisiaan olohuoneen sohvalta käsin ja päinvastoin. Ja sitten syödään yhdessä ison pöydän ääressä.